12 kortta. 12 ruukkua. Vain yksi voi voittaa. Joka päivä parhaaseen katseluaikaan Ruoho kasvaa. Tutustu kilpailijoihin ja jännitä mukana osoitteessa nelonen.fi. Ruoho kasvaa parhaaseen katseluaikaan. Jos kuitenkin haluat nähdä jotain muuta. I'm gonna go out there. I'm gonna run this government. Run for your fucking life. Fucking panic attack. 3, 2, 1. He's Al Capone with a badge. Everything that happened here happened for a reason. Are you with me? Tänä vuonna katsotaan nelosta. Nelosen sarjat. Jotain ihan muuta.